Joo, eli mä valitsin näistä 4 teoksesta niin tämän Feeling Political Emotions and Institutions since 1789. Ja jos lähdetään käymään tätä teosta läpi ja näistä perustiedoista, niin tämä on ensinnäkin toimitettu teos, jossa päätoimittajana on tämmöinen kuin Ute Frevert, ja hän on myös kirjoittanut sinne jonkin verran itse, mutta lisäksi tässä on myös 10 muuta, jotka on näitä tai tähän kirjaan kirjoittanut ja ollut sitä mukana tekemässä, eli hyvin laajan tutkijajoukon tuottama kokonaisuus on tämä teos, ja tämä on julkaistu vuonna 2022 osana tämmöistä Palgrave Studies in the History of Emotions-sarjaa. Kustantajana tässä toimii tämmöinen kuin Springer, ja tämän kirjan rakenteesta sen verran, että tämä koostuu johdannosta ja sen lisäksi yhteensä 11 eri tapaustutkimuksesta, joissa tätä aihetta sitten vähän eri näkökulmista käsitellään. Ja tässä ei ole mitään erillistä yhteenveto-osuutta, mutta tuossa viimeisessä tapaustutkimuksessa niin vedetään myös samalla vähän yhteistä koko kirjan antia. Ja no, mitä tässä sitten käsitellään tässä kirjassa, niin tässä käsitellään tunteiden roolia poliittisessa toiminnassa niin aikarajauksella aina sieltä Ranskan vallankumouksen ajoista asti, vuodesta 1789 aina nykypäivään asti, ja paikkarajauksena tässä on Eurooppa ja Yhdysvallat. Eli varsin laaja sekä paikka- että aikarajaukseltaan tämä teos on. Ja se riippuu hyvin vahvasti niistä tapaustutkimuksista, että miten pitkältä aikaväliltä ne niissä näitä aihetta käsittelee, että osassa on semmoinen satojen vuosien näkökulma ja osassa sitten vaan muutaman vuoden näkökulma. Ja no, koska tämä koostuu 11 erillisestä osatutkimuksesta tai tapaustutkimuksesta, niin luonnollisestikin niin tämä lähdeaineisto on suht moninainen. Siihen kuuluu esimerkiksi puheita, viranomaisasiakirjoja, kirjeitä, parlamenttikeskusteluja ja sun muita, riippuen tietysti siitä, että mitä se kukin tapaustutkimus ihan tarkalleen tutkii. Myös metodeja on käytetty useita, eli no, nämä on case study ja nämä kaikki 11 tämän tapaustutkimusta tietysti, eli tässä tätä metodia on kaikissa toki käytetty, mutta näiden tutkimusten sisällä niin on sitten lisäksi käytetty esimerkiksi diskurssianalyysiä, jolla on selvitetty sitä, että miten niistä tunteista on puhuttu eri aikoina, ja sitten lisäksi muun muassa institutionaalista analyysiä, jossa ollaan menty sitten syvemmälle just noihin instituutioihin, jotka on hyvin keskeisessä roolissa tässä teoksessa. Ja ehkä semmoisena, jos pitäisi yhteen lauseeseen tiivistää tämän teoksen päätulokset, niin se voisi sanoa just näin, että tunteet kuuluu siihen poliittiseen toimintaan, ja ei pelkästään kuulu, vaan on hyvin olennainen osa sitä, eli että politiikka ei ole vaan sellaista rationaalisuutta ja tunteettomuutta. Ja he on tässä teoksessa hyvin vahvasti sellaista rationaalista politiikkakäsitystä kohtaan. No, miten nämä instituutiot sitten näkyy tässä kirjassa? Niin no, hyvin vahvasti, koska
jokainen näistä tapaustutkimuksista käsittelee tätä aihetta nimenomaan jonkun tai joidenkin instituutioiden kautta. Eli hyvin keskeinen näkökulma on nämä instituutiot, koska tätä tutkittavaa aihetta käsitellään nimenomaan niiden kautta. Ja tämä instituutioiden määritelmä tässä kirjassa on varsin laaja, että siihen mahtuu monia sellaisiakin instituutioita tähän määritelmään, jotka ei mahtuisi ehkä semmoiseen ihan klassiseen instituutiomääritelmään. Tässä tämä voisi tiivistää tämän kirjan määritelmän vaikka näin, että instituutiot on tässä kirjassa määritelty vakiintuneiden käytäntöjen, normien ja merkitysten muodostamiksi kokonaisuuksiksi, jotka ohjaa tunteita ja jäsentää poliittista toimintaa. Eli laaja, mutta toisaalta myös tähän tutkimusaiheeseen sopivaksi soviteltu on tämä määritelmä. Ja tuohon määritelmään osuu sitten tosiaan myöskin semmoisia ei niin perinteisesti ehkä instituutioiksi aina ajateltuja kokonaisuuksia, kuten vaikka just nuo jalkapallojoukkueet, kuvat, mielenosoitukset, sun muut vastaavat. Mutta kyllä siellä toki sitten käsitellään myöskin tämmöisiä vähän perinteisempiä instituutioita, parlamenttia, julkista hallintoa ja niin edelleen. Ja yhteensä tässä käsitellään vähän 20 eri instituutiota. Ja tosiaan joista aika suuri osa on just semmoisia, jotka ei siihen klassiseen semmoista virallisuutta ja muodollisuutta, virallista asemaa ja sellaista korostavaan määritelmään ihan sovi. Ja koska tässä käsitellään just nimenomaan politiikkaa ja siihen liittyviä tunteita, niin jokainen näistä instituutioista, joita käsitellään, on joko ihan eksplisiittisesti selkeästi poliittisia tai sitten vähintään jollakin tapaa politiikkaan ja poliittisuuteen kytkeytyviä. Eli esimerkiksi toi jalkapallojoukkueet instituutiona on muutaman mutkan kautta tulkittu tässä niin, että ne saadaan tuohon poliittisuuteen kytkeytyviksi ja sitä kautta tähän tutkimukseen sopivaksi tarkastelukohteiksi. Eli poliittisia instituutioita on nämä, mitä tarkastellaan. Ja niin kuin tuossa äsken sanoinkin, niin keskitytään aika paljon just semmoisiin instituutioihin, jotka ei välttämättä mahu ihan tämmöiseen klassiseen instituutiomääritelmään. Että painotus on ehkä enemmän niissä. Ja näistä instituutioiden ominaisuuksista sitten, niin niistä painotetaan tietysti sitten näitä tunteisiin liittyviä asioita, eli että miten ne säätelee, hallitsee ja toisaalta tuottaa näitä tunteita. Ja mitä tunteita, niin nimenomaan tällaisia kollektiivisia jaettuja tunteita. Niihin tässä keskitytään, ei niinkään yksilön sisällään itse kokemiin tunteisiin, vaan nimenomaan just tällaisiin yhteisiin, kollektiivisiin tunteisiin nimenomaan. Ja sitten painotetaan näistä ominaisuuksista myös sitä instituutioiden normatiivisuutta ja etsitään just niitä erilaisia tunnenormeja, joita nämä instituutiot osaltaan luo. Ja otetaan myöskin huomioon näiden historiallisuus, eli se, että ne muuttuu ajassa ja paikassa, nämä instituutiot, ja sitä, että miten
näiden tunteiden osalta ne on muuttunut. Sitä tässä pitkälti koitetaan selvittää. Ja näkökulmia, niin joista näitä instituutioita tarkastellaan, niin tämä on pitkälti just tunnehistoriallinen teos, ja tunnehistoria hyvin vahvasti on näkökulmana tässä. Sen lisäksi myöskin joissain tapaustutkimuksissa myös kulttuurihistoriaa hyödynnetään, erityisesti sellaisissa, joissa käsitellään esimerkiksi jotain rituaaleja tai vastaavia selkeästi kulttuurituotteiksi nähtäviä asioita. Ja just myös tämä normatiivinen näkökulma, eli nähdään nämä instituutiot normatiivisia tämmöisiä tunnenormeja luovina laitoksina. Ja sitten keskitytään myöskin nimenomaan niihin käytäntöihin ja rituaaleihin, mitä siellä käytännössä tapahtuu ja tehdään, koska näitä tunteisiin liittyviä asioita niin ei yleensä ole kirjoitettu mihinkään virallisiin sääntöihin tai vastaaviin, mitkä näihin instituutioihin liittyy, vaan ne on nimenomaan tällaisia epävirallisia normeja, jotka liittyy näihin tunteisiin, niin ne tulee esiin vaan sitten siellä käytännön toiminnassa, joka niihin liittyy, niin sen takia painotus on siinä ja näkökulma siinä. Ja toisaalta myös vertailevaa näkökulmaa joissain tapaustutkimuksissa käytetään. No, näiden instituutioiden merkitys sitten tälle tutkittavalle ilmiölle, eli näille poliittisille tunteille, niin se on tämän kirjan mukaan hyvin suuri ja merkittävä. Ja ne instituutiot on nimenomaan tämän teoksen mukaan mahdollistamassa ylipäätään näitä poliittisia tunteita. Ne antaa niille paikan ja määrittää, että milloin niitä voi niin siellä ilmentää. Ne antaa ajan ja paikan näille poliittisille tunteille nämä instituutiot. Lisäksi ne antaa niille ilmenemismuodon, eli määrittää, että miten niitä sitten pitäisi ilmentää siellä. Eli että ilmennetäänkö niitä vaikka puheena vai tekoina vai eleinä, rituaaleina vai minä ikinä. Ja toisaalta myös määrittävät sitä, että miten voimakkaasti niitä tunteita kuuluu sitten ilmaista. Ja tätä asiaa hyvin ilmentää se, että miten ne antaa niille tunteille että ilmenemismuodon, niin on se, että sama tunne voi saada hyvin eri muodon eri instituutioissa. Eli esimerkiksi vaikka parlamentissa niin viha saa hyvin erilaisen ilmenemismuodon vaikka kun jossain mielenosoituksessa kadulla. No, sitten yksi keskeinen tutkimustulos on myös se, että nämä instituutioiden merkitys on se, että ne ei pelkästään reagoi ja hallitse näitä tunteita, vaan tuottaa myös itse tunteita. Eli esimerkiksi yksi esimerkki, mikä tuolta kirjasta nousee, niin on vaikkapa tuo, että byrokratia nykyään niin pyrkii tuottamaan sellaista emotionaalista pidättyvyyttä ja velvollisuuden tuntoa esimerkiksi näihin niissä hallinnossa työskenteleviä ihmisiä ja sitä kautta pyrkii saamaan sellaista tunneilmapiiriä välittämään myöskin sinne asiakkaille asti. Ja no sitten tietysti tämä merkitys on myöskin se, että ne antaa näille poliittisille tunteille erilaisia merkityksiä. Ja näiden merkitys on myöskin toisaalta vaihteleva. Eli historiassa niin ajan saatossa niin
näiden instituutioiden merkitys näille poliittisille tunteille on myöskin vaihtunut. Eli esimerkiksi vaikka ennen parlamentissa tämmöinen poliittinen kiihkeys, intohimo ja suuttumuskin saattoi olla ihan hyväksyttäviä tunteita, mutta nykyään siellä korostetaan sitten erilaisia asioita, esimerkiksi itsehillintä, arvokkuus, rationaalisuus ja tämmöinen, mitä ennen siellä on pidetty hyväksyttävänä, niin voi nykyään viedä kokonaan vaikka jo poliittista uskottavuutta.